Kuvittele hetki, että joku voisi kertoa sinulle, milloin kaikki päättyy. Ei arvauksia, ei villejä teorioita, vaan puhdasta dataa, faktoja ja todennäköisyyksiä. Minä kysyin tekoälyltä, mitä tiede ja data kertovat maapallon tulevaisuudesta. Tässä videossa kerron sinulle sen vastauksen. Tämä ei ole fiktiota. Tämä on se, mitä tiedämme juuri nyt. Ensinnäkin, kysymys milloin maapallo loppuu ei ole yksinkertainen. Maapallo itsessään on noin 4,5 miljardia vuotta vanha, ja sen odotetaan olevan olemassa vielä miljardeja vuosia eteenpäin, ainakin kunnes aurinko laajenee punaiseksi jättiläiseksi noin 5 miljardin vuoden kuluttua. Mutta se, että planeetta säilyy, ei tarkoita, että elämä täällä säilyisi. Jos puhumme ihmiskunnan tulevaisuudesta, tilanne on huomattavasti monimutkaisempi ja valitettavasti myös synkempi. Tiede ja data kertovat meille, että suurimmat uhkat eivät tule avaruudesta, vaan ovat meidän omia tekojamme. Yksi suurimmista uhkista on ilmastonmuutos. Maailman ilmastotieteilijöiden mukaan meillä on vain vähän aikaa jäljellä, ennen kuin vaikutukset muuttuvat peruuttamattomiksi. IPCC:n, eli Intergovernmental Panel on Climate Change, raportit kertovat, että ilman merkittäviä muutoksia kasvihuonekaasupäästöihin maapallon keskilämpötila voi nousta yli 2 astetta Celsiusta jo vuoteen 2050 mennessä. Se ei ehkä kuulosta paljolta, mutta sillä on massiivisia vaikutuksia. Merenpinnan nousu, äärimmäiset sääilmiöt, viljelysmaiden tuhoutuminen ja laajat alueet, joista tulee asuinkelvottomia. Monet asiantuntijat arvioivat, että ilmastonmuutoksen vaikutukset voivat johtaa sivilisaation romahtamiseen jo tämän vuosisadan aikana. Ei välttämättä tarkoita ihmiskunnan täydellistä tuhoa, mutta järjestäytyneen yhteiskunnan romahtamista, nälänhätää, pakolaisaaltoja, konflikteja resursseista. Joidenkin ennusteiden mukaan, ellei muutoksia tehdä, yhteiskunnat voivat alkaa hajota laajemmin jo vuoteen 2100 mennessä. Toinen suuri uhka on ydinsodan riski. Kylmän sodan päättymisen jälkeen uhka ei ole kadonnut, päinvastoin. Ydinaseriisunta on hidastunut ja uusia jännitteitä on syntynyt maailman suurvaltojen välillä. Tieteelliset arviot, kuten Bulletin of the Atomic Scientistsin tuomiopäivän kellon mukaan, olemme lähempänä ydinkonfliktia kuin koskaan aiemmin. Vuonna 2024 kello asetettiin vain 90 sekuntiin keskiyöstä. Keskiyö tarkoittaa tuhoa. Yksi väärä liike, yksi virhe ja seuraukset voisivat olla katastrofaaliset. Tässä ei puhuta tuhansista vuosista, tämä voi tapahtua milloin tahansa. Mutta vaikka selviäisimme ilmastonmuutoksesta ja ydinsodasta, on olemassa myös luonnollisia uhkia. Asteroidit ovat osuneet maahan ennenkin, ja vaikka todennäköisyys on pieni, se ei ole nolla. NASA ja muut avaruusjärjestöt seuraavat aktiivisesti mahdollisia törmäysuhkia, mutta pieniä asteroideja voi jäädä huomaamatta. Todennäköisyys, että suuri asteroidi osuisi maapallolle seuraavan 100 vuoden aikana, on arvioiden mukaan noin 0,01%. Pieni, mutta todellinen. Entä supervulkanismi? Yellowstone, yksi tunnetuimmista supertulivuorista, voisi purkautuessaan peittää laajoja alueita tuhkaan ja aiheuttaa ilmaston viilenemisen globaalilla tasolla. Vaikka tämäkin riski on harvinainen, sen vaikutukset olisivat valtavat. Purkaus voisi tappaa miljoonia ja muuttaa maapallon ilmastoa vuosikymmeniksi. Ja sitten on riski, josta harvemmin puhutaan, tekoäly itse. Vaikka tekoäly on tehty auttamaan meitä arjen askareissa, monet asiantuntijat ovat varoittaneet sen mahdollisista riskeistä. Jos tekoäly kehittyy hallitsemattomasti tai väärissä käsissä, se voisi johtaa tilanteisiin, joita emme osaa ennakoida. Jo nyt automaattiset asejärjestelmät ja valvontateknologiat ovat yleistymässä. Voisiko tekoäly joskus olla itse se,
joka aiheuttaa tuhon? Se on kysymys, johon edes tekoäly itse ei osaa antaa mitään järkevää vastausta. Joten, milloin maapallo loppuu? Tieteellisesti katsottuna maapallo itsessään säilyy miljardeja vuosia, mutta ihmiskunta? Jos emme muuta suuntaa, elämämme täällä voi muuttua tunnistamattomaksi jo seuraavan 50–100 vuoden aikana. Yhteiskunnan romahtaminen on todellinen uhka, ja vaikka se ei tarkoittaisi kaikkien ihmisten katoamista, maailma, jonka tunnemme, voisi olla mennyttä. Mitä mieltä sinä olet? Uskotko, että voimme vielä muuttaa kurssia, vai olemmeko jo liian myöhässä? Kerro ajatuksesi kommenteissa. Ja jos haluat lisää tämänkaltaista sisältöä, muista tykätä videosta ja tilata kanava. Näin pysyt mukana, kun tutkimme yhdessä, mitä tiede ja teknologia kertovat meidän tulevaisuudestamme. Kiitos kun katsoit!